Velog 2 on tällä kertaa vähän erilainen, että ollaan tultu tänne Turkuun Knotfesteille ja huomenna olisi vähän tarkoitus kyllä podatakin, mutta nyt näette vähän tätä festarielämää myös. Kiitos, hei! Yleensä kun kengän nauha menee poikki, niin kulkee. Ihan freesein olo oltiin tosiaan tuo Ruissalon camping-alueella yötä ja aikamoiset kekkerit oli naapurissa aamu 6 asti, että ei kauhean hyvin on nukuttu, mutta yritetään tosiaan saada toi 460 ja 70 välillä maali, jos se sattuisi menee, niin sitten olisi ihan ok kunto. Ja täällä hienot puitteet on Turussakin näköjään, että en täällä aikaisemmin ole käynyt. On kyllä kova tää artisti, joka maalaa nämä seinät. Kyllä hauskaa kamaa. Vähän alataljaa päälle ja joku ojentajaliike vie, mutta tämmösiä nää kevyet jumpat nykyään. En oo kyseistä konetta ikinä tehnyt, mutta vaikuttaa aika mielenkiintoiselta. Pistää vähän paikkaa. Sun mielestä parasta täällä taisi olla rockilaitteet. Joo, mä keskityin niihin eniten. Sä voit keskittyä puraamiseen. Vippi Pekka. Thank you.
paneeko joku pajamajassa? Täytyy syödä proteiinia. Sellainen vlogi sitten tällä kertaa. Jäi nyt selvittämättä, että mitä siellä pajamajassa oikein niin kuin tapahtui, mutta ihmisen ei ole kaikkia asioita tarkoitus tietää. Mutta kova viikonloppu kyllä takana, että Lamb of God ja Slipknot veti kyllä hyvin ja en ole niin kuin nähnyt ikinä suomalaisia noin. Olen aika paljon keikoilla käynyt ihan työnkin puolesta ja en ole kyllä nähnyt, että suomalaiset bändeistä ihan noin tohkeissaan on yleensä kuin Slipknotista, että aika hieno nähdä, että suomalaisilla piisaa innostusta. Mutta ei mitään, jättäkää siihen kommenttia kenttään, että mitä olitte mieltä tämän kertaisesta vlogista, että nyt oli vähän erinäköistä touhua taas kuin yleensä. Ja käpäs huittisissa pärisee. Joo, mutta tosiaan kommentit sinne ja PTV10 oli hieno mesta. Ei pääse mihinkään, että varmaan parhaimpia saleja kyllä saliketju Suomessa, että hieno mesta. Tai mitään. Jätski naamaa ja kotiin poteen krapulaa.